Päivää, ja siis tää on tää mun tutorial How to make wooden modern mansion. Ja tuolla on se, mitä siitä pitäisi tulla. Eli tässä on tää sama sapluun niinku periaatteessa koko ajan. Et tossa on vain 5 väliä ja sit siinä on noin tukipylvät, mitkä mä sit korotan sit kun mä oon saanut sen sapluunan tehtyä. Ja siis se on niinku joka puolella periaatteessa, paitsi sit on noi poikkeuskohdat tuolla laidoissa, päädyissä, ne mä näytän kohta. Eli siis tää on ihan, tähän tulee se pääsisäänkäynti siis. Ja se niinku tulee näyttään täältä sitten. Joo, ja eli tässä nyt vähän. Eli aina se 5 ja sitten niinku se tukipylväs. Mä tosiaan äänitän näitä ääniä nyt jälkikäteen, eli tää voi olla vähän sellaista kliseisen kuulosta. Et vähän tulee myöhäs kaikkea esille. Eli mä teen tää eteisen vähän eri lailla kuin tossa äsken, tossa viime talossa. Et mä teen siitä nyt tällaisen vähän pienemmän, koska mä sit ajattelin tehdä tähän parvekkeen sitten sinne toiseen kerrokseen. Ja sieltä sit tulisi ihan iso parveke, ettei niinku ihan pientä. Ja tosiaan tässä on toi takka. Takka on niinku mun mielestä tosi hieno. Ja niinku iso ja silleen. Ja nää päädyt tosiaan, niin tää viimeinen pala tossa, niin siihen tulee 3 lasia peräkkäin. Sitten tää normi menee niinku tollettiin. Tollettiin eli sandstone, lasi sandstone. Ja sit sinne välijutskat aina. Eli tollanen siitä pitäisi tulla sit kun se on valmis tuolta päädystä. Ja muut menee vaan sapluunan mukaan, mitkä on noin 12 vasemmalta oikealle. Ja sit toi lasi, missä ei oo sit ollenkaan noit sandstoneja, on vaan sitä varten, että me saadaan hieno katto tähän. Koska sit ne palikat menee tasaisesti, niin mä saan siitä sellaisen hieno ja iso. Eli sit kun teillä on tässä nää sapluunat valmiin, niin sitten vaan korotatte nää tästä. Tälleen. Ja tosiaan silletti, että tää lasi on 5 korkunen. Ja sit nää kaikki muutkin on 5 korkuisia. Ja sit tohon päälle tulee vielä sellainen puukerros. Ja siis tää talo on ihan mahdollista tehdä onlineissakin, että jos on varsinkin vaihto online-servu, niin että sä voit vaikka vaihtaa timanttia puuksi tai glowstoneksi tai sandstoneksi, niin säästät niin paljon aikaa, kun ne suhteet on kuitenkin sille, että miten saat yhdellä timantilla 3 stackia woodia. Niin se on kuitenkin aika helppo saada. Saada sillettiin sit ainekset tätä taloa varten. Eli siis kaikki nämä paikat tällettiin samalla lailla. Paitsi toi 3 lasia on vaan erityispoikkeus. Tuolla päädyssä. Joo, nyt vähän lagaa, mutta joo. Eli tollanen sit valmiina. Ja tosi yksinkertainen talo tehdä, että toi sama sapluuna toistuu koko ajan. Mut mun mielestä silti tosi hieno, että ei niinku mitään siitä pois. Ja nyt täällä toisessa osassa mä tosiaan tein noin kaikki seinät valmiiksi, ettei teidän tarvii odottaa sitä. Koska se on kauhea duuni, eli tältä sen pitäisi sit näyttää. Ja mä tein tänne vähän tällaista aloitusta. Tai mitä aloitusta, kun sisääntuloa. Et mä sain vaan tällaisen päähän, että mä en nyt oikein niinku... Mä vaan nyt teen tähän, etten mä unohda sitä, koska tästä voi tulla ihan hieno. Mä en tiedä, mä ehkä jotain myöhemmin tähän sit vielä lisälle, jos tulee päähän. Oho, joo, mä otan nopeasti tuolta blanksit. Ei tarvii rappusten kapellella. Joo, että tää on ihan vaan ylimääräistä, että ei tarvitse tätä tehdä, mutta mä tosiaan tein sen vaan itselleni tähän muistiin. Voitte vaikka ton blogin ottaa tuolta veke, joo. Joo, mä tosiaan pahoittelen, kun mä äänitän nyt vasta tässä vaiheessa, kun mulla tuli äänitysongelma
tossa, ne ei ollutkaan tallentunut, niin nyt on pakko hoitaa jälkikäteen. Mä tiedän, että se kuulostaa vähän tyhmältä. Joo, ja elikäs tähän nää styrsit tolleen väärinpäin, niin kuin varmasti näettekin. Ja siitä tulee tollanen vähän erikoisen näköinen, mut silti aika majesteettinen kuitenkin toi sisääntulo. Ja toi kohta kuitenkin jää sen terassin alle sitten että jos ylhäältä päin katsoo, niin on sillettikin ihan hieno. Joo, mä vaihan tuossa ajan, niin pystyy kuvaan kunnolla. Ja siis nyt te vaan niinku täytätte tätä lattiaan täysin tällä niinku sandstonella. Se tuo mun mielestä sellaisen tosi hienon niinku mattomaisen tähän lattiaan. Niinku se näyttää aika paljon matolta. Eli täyttäkää se tosta kohta, tai vaikka nyttenkin, niin mä teen tän takan tässä vielä teille tosta. Eli se takka on siis ihan saman levyinen kuin mikä tahansa sapluuna muutenkin. Ja tehdään se niinku eka 3-korkuiseksi nämä vallit. Ja sitten tollettiin. Eli nämä on niinku 2 ulkopuolelta täältä niinku seinästä. Et se niinku korostuu vähän niinku erkkeri siihen tulee. Et se kyllä niinku muokkaa tätä taloa pois sellaista pelkästään suorakulmaisesta jutusta. Ja sitten tosiaan tuohon 3. kerrokseen laitetaan eka kerros tolle, että siitä tulee sit suorakulmio. Ja sit vaan korotetaan nää kaikki reunat täältä. Joo. Tällettiin. Ja sit tosiaan laitetaan tohon, sit kun tää on valmis, niin kaikki niinku item frameja ja vaikka kuvia, maalauksia, mitä onkaan, niin tohon takan päälle. Se on niinku ihan hieno, jos saa jonkun isomman vielä sit tuurilla. Tuurilla saa vähän isomman. Nyt lakaa paljon, kun mä en pääse edes lentoon. Sori. Joo, ja sit laitatte sen tuolta päältä jossain vaiheessa vielä umpeen. Ja tähän tosiaan laitetaan birchwoodia. Mä joudun pistää tähän tällaiset apupalikat, että mä saan ne oikein päin, koska uusi Minecraft mun mielestä aika huono, että puu voi laittaa niinku sivuttain. Mut siinä katossa se sit ehkä auttaa tai haittaa. Et se riippuu vähän. Eli tollanen tulee siitä takasta. Ja sit vielä laitetaan sinne tuli ja joo. Eli sä tarvit kolme netherrackia ja sitten, no, flint and steel ei ehkä ole kauhea vaatimus, mutta toi netherrack, että jos et ole vielä niinku netherissä käynyt, et vaikea on tehdä sit takkaa. Koska netherrackihan palaa loputtomiin. Eli sen kun sä sytytät, niin se ei sit sammu itsestään. Joo, eli nyt vaan täyttäkää tää lattia tosta tällä sandstonella. Et mä teen sen tästä tauon aikana, niin sitä tarvii katsoa, se on niin tylsän näköistä. Joo, eli täytätte vaan tän koko alueen tästä. Joo, ja nyt se on niinku valmis, niinku varmasti näettekin. Mä vaihan nopeasti ajan. Joo, näin, nyt te näette sen. Siitä tulee tollanen aika kivan näköinen. Eli sit vielä tehdään tuohon sellainen sandstone-kierros. Kierros ympärille, mihin sit tulee se toisen kerroksen lattia. Ja sinne toiseen kerrokseen tulee vähän sellaisia isompia huoneita sit niinku decorationissa. Siitä tulee varmaan osa 2 ja mä teen sit tosta yläkerran rakentamisesta sen osa 2. Niin osa 3 tulee ole decoration, niin sorry tästä videosarjasta. Mä teen tän luonnollisesti 3 eri osassa, kun mä en niin pitkään jaksa odotella, että mä saisin kaikki 3 vedettyä, kun ei oo kuitenkaan kauheasti aikaa tehdä tätä, niin joo, mutta tästä kuitenkin tän koko paikan ympäri. Näin. Ja siis tosiaan tää voi olla vähän hankala tehdä ehkä single playerissa, mutta mä oon tosiaan itse tehnyt tän single playerissa niinku ilman kreatiivea. Keräämällä nämä materiaalit ihan rehellisesti ja sitten rakentamalla ilman mitään flyta.
että onnistuu, mutta paljon enemmän vie aikaa. Tosi paljon enemmän vie aikaa tää rakentaminenkin. Saatikka sit näitä materiaalin kerääminen. Mut tästä kun tulee tää kierros täyteen, niin mä sit varmaan tohon seuraavan video alkuun on täyttänyt ton sitten sandstoneella. Eli siihen tulee se toisen kerroksen lattia sitten. Ja nyt vielä laitetaan tähän tällaiset tukipilarit. Nämä mä laitan tälle, että tää puu on poikittain. Koska se näyttää hienommalta. Ja siis ihan hienouden vuoksi, koska Minecraftissa ei mitään fysiikoita onneksi ole. Voisin laittaa ehkä jotkut Stairesit tonne. Joo, Stone Slabia vähän. Stone Slab Stairesit siihen silti väärinpäin, niin sit se niinku näyttää ns tukiparrulta. Ja siis noi auttaa ainakin mua tosi paljon hahmottaa, että mihin ne rappuset sit tulee siihen toisen kerrokseen. Eli mä teen ainakin ite tos niinku tuplarappuset, että mä tosiaan sit niinku tukit takkapaikkaa sitten niinku niillä portailla, ettei niinku näe täältä suoraan kun tulee sisään niin takkaa. Takkaa. Eli tällainen sit pitäisi tulla. Mun mielestä ihan hieno alku. Ehkä vähän tällainen suorakulmioinen, mutta tai pitempi täältä toisesta, mikä tää on, leveyssuunnasta, mutta mut siis hyvin tänne mahtuu singleplayerissa laittaa kaikkea kamaa ja tällettiin. Ja muistakaa subata ja tykätä. Mä linkkaan sen toisen osan sit kun se on valmiina tähän videoon. Et mä pistän tähän sit YouTube-linkin tohon oikeeseen yläkulmaan, että mihin se tulee olemaan sitten. Joo, eli tosiaan kiitos. Seuraavassa osassa toivottavasti nähdään.